Tervetuloa Extreme Studioon. Tänään kanssani Leif Schwartz. Leif, onko sinun elämäsi ollut ekstriimiä? Kyllä, näinkin voisi sanoa. Jos ajatellaan, että missä kohtaa sinun elämästä on tullut tällaista niin kuin radikaalia tai minkälainen elämän tarina sulla oikein on? Kaikkihan se alkaa lapsuudesta. Tosi minulla on ollut aina hyvä isä ja äiti. Ne on rakastanut ja antanut niin kuin sen kaiken, mitä ne on osannut ja voinut. Mutta sitten varmaan jossain 14-vuotiaana elämä alkoi menee niin sanotusti alamäkeen. Silloinhan sitä ei tietenkään ymmärtänyt tai käsittänyt, oli lapsen mieli ja halusi nähdä maailmaa, halusi kokeilla uusia asioita. Tietenkin kaveripiiri, koulukuviot, tämmöiset vaikutti jollain tavalla. Yhteiskuntakin tietyllä tavalla. Ja jotenkin se, että koulussakin oli aina niin kuin muiden silmissä ehkä romaani ja näin, niin tämmöiset tietyt asiat niin kuin voi vaikuttaa meidän mieleen, käytöstapoihin, ajatuksiin. Mutta mulla se vaikutti ainakin itselle niin, että mä olin hyvin radikaali itse omassa elämässäni, niin kuin, että mä tykkäsin ottaa ohjat omiin käsiin, niin mä tykkäsin toimia ja mun elämään kuuluu silloin 14-vuotiaana viina, pillerin syöntiä, hassis ja piiri ja sun muuta. Että mä tykkäsin pölliä autoja paljon, ajella niillä romurallia ja jos mulla oli muutenkin vaan kylmä ja mä olin jossakin juomassa, niin mä nappasin jonkun ihmisen auton vaan tuolta jostakin ja lähdin sillä kaahailemaan ja ajelemaan kotiin päin sitten. Että voisi sanoa, että siitä ainakin kaikki lähti. Joo, ja mä tiedän, sut tunnetaan. Monet kaverit tuntee sut röllinä, eikö joo, totta? On. Mistä tää sun nimi on saanut alkuunsa? Mistä se on tullut tällainen nimi? Se on joskus aikoinaan, kun mä olin ihan pikkuinen lapsi rattaissa. Ja mun vanhin on työntänyt rattaat bussiin keskisiitä ovesta sisään. Sitten mulla oli niin möreä ääni, kun mä itkin. Bussikuski on huutanut mun äitille, että hän ei usko, että siellä rattaassa on lapsi. Tulee näyttämään. Okei, tämä on näin pitkäaikainen nimi, Rölli. Joo. Mutta myöhemmin sille tuli niinku ikävä sävy tälle nimelle. Tiedettiin, että Rölli on se, joka on kova jätkä. Ja silloin 14-vuotiaana, niin minkälaisiin porukoihin sä eksyit? Missä porukoissa sä liikuit? No oikeastaan oli kaikki mun lapsuuden ystäviä, kavereita ja me oltiin vartuttu kaikki niin kuin silleen, että me hommattiin, meillä ei ollut mitkään rikkaat vanhemmat, niin me hommattiin itse rahaa ja me pyöritettiin vaikka huumebisnestä tai myytiin viinaa ja jos me haluttiin viinaa, niin saatoi vaikka ryöstää jonkun, että mä sain viinaa tai puhuttaa ihmisiä silleen, että petoksella hommata rahaa ja kaiken näköistä tämmöistä pientä vilppiä ja mitä sinne nyt katuelämään mahtuu? Mehän tiedetään, että kun kadulla on kadunlaki, ei siellä kukaan maksa palkkaa kadulla olemisesta, että se pitää itse hommata. Ja jos halusi jotakin viinaa tämmöistä, niin ne piti kaikki kanssa itse käydä ostamassa ja siihen tarvittiin sitten se hommaustapa ja milloin se oli mikäkin ja tilanteiden mukaan, että jos näin voi sanoa. Ja miten, jos ajatellaan, niin jos 14-vuotiaana sulla alkoi löytyä elämään tämmöinen niin kuin radikaali tie, niin tuntuiko se aluksi niin kuin hyvältä? No tietyllä tavalla voisi sanoa näin, että silloinhan mä en tiennyt Jeesuksesta mitään. Tai sen mitä, että mun äiti on ollut aina uskossa, että mä oon kuullut Jeesuksesta ja näin poispäin, mutta mä en ole koskaan tutustunut Kristukseen. Niin tuntui hyvälle, jos sanotaan näin, että mä olin silloin, mä puhun siitä ajasta, kun ei ymmärtänyt mitään, ei käsittänyt. Ja aluksi se tuntui sillä tavalla hyvälle, että mä pääsin niin kuin tietyllä tavalla niin kuin se viina ja näiden kautta niin kuin pakoo tiettyjä asioita. Ja ehkä niin kuin sen pakenemisen kautta niin tuli semmoinen vapauden tunne, mikä ei tietenkään ollut tietynlaista vapautta, mutta siinä hetkessä se tuntui niin kuin vapaalta. Mutta myöhemmin sitten, kun alkoi ymmärtää asioita ja huomasikin, että se mikä oli kivaa ja mikä siinä hetkessä tuntui vapaalta, olikin alku sitomaan.
Se rupesi tulemaan raskaaksi taakaksi, se söi mun elämää. Se rupesi näkymään mun niinku ruumillisessakin fyysisessä kunnossa. Kaikki se, mitä mä vedin tai join tai tein. Missä kohtaa sulle tuli, muistatko jonkun esimerkki, missä sulle tuli esille tää toinen puoli asiasta? No tää on nopea esimerkki. Sä veät aineita, tulee laskut. No toinen esimerkki, sä teet rikoksen, sä istut linnassa. Se voit maksaa. Mutta mulla oli silleen, niin kuin, että mä olin 17-vuotiaana ekan kerran Sörkän vankilassa ja 3 päivää mä hoin itselleni siellä, että tähän ei saa tottua. 3. päivä kun tulin, niin mä ajattelin, että tää ei ole mitään. Ja jotenkin mä niin kuin totuin siihen, että se oli vaan mulle niin kuin semmoinen lepopaikka. Että mä menin sinne niin, siellä mä sitten reenasin ja söin puuroa, mitä liian siellä tehdäänkään. Tuli sieltä pois jatkuun samaa rataa. Mutta jotenkin, niin kuin, jos täytyy sanoa tälle, että mulla ei ollut elämää. Että se oli niin kuin, kun kaikkihan ymmärtää, kun lapsellekin annetaan lelu, niin aluksi on innossa. Mutta se kun on leikkinut tarpeeksi kauan, se menettää merkityksensä. Eli sanotaan näin, että se viina, huumeet, se elämä, mitä mulla oli, se menetti merkityksensä tietyllä tavalla. Mutta niin kuin tunnemaailma, esimerkiksi tämmöiset asiat, niin oli mulle niin kuin täysin pimenossa. Mä en edes ymmärtänyt, mitkä on niin kuin vihan tunteet tai mitä tunteita ihmisellä voi ikinä ollakaan. Niin en mä niistä käsittänyt mitään. Ja se saattoi olla yksi osa-alue mun elämässä semmoinen, että mä en osannut niin kuin käsitellä tai poistua. Kyllä mä monesti tein niin kuin itselleni päätöksen vaikka, että no nyt mä lopetan juomisen. Sehän nyt oli yhtä turhan kanssa. Sehän ties kaikki. Minä kun lopetan juomisen, niin se tarkoittaa uutta alkua vaan sille, että se oli enemmänkin sitä. Mutta rehellisesti sanottuna mun täytyy sanoa näin, että silloin kun mä elin tuossa maailmassa, niin olihan tilanteita, että ei aina mennyt hyvin ja näin, mutta mä en ymmärtänyt. Mä olin tosi ymmärtämätön. Mä en ymmärtänyt oikeastaan, mitä mä edes tein kunnolla. Mm. Totta kai mä ymmärsin perusseti, että jos sä täräytät jotain naamaa, se on väärin. Mm. Siihen ei tarvita mitään lakikirjaakaan. Tuliko sulle koskaan niin kuin tämmöisiä tilanteita vastaan? Että kun aina vaan sä menit pitemmän, sä olit 17-vuotiaana jo linnassa, mutta sitten menikö se syvemmälle? Löysitkö sä itsesi tekemässä semmoisia asioita, mitä sä et enää niin kuin voinut kontrolloida? Niin kuin kasvoiko sussa tää extreme? Äärimmäisyys. Joo. Sanotaanko näin, että semmoiset jonkunlaiset väkivaltatilanteet, ne saattoi mennä tosi yli. Ja siellä sitten oli, niin kuin, jos voi näin sanoa, niin vaikka mora jonkun kyljessä ja siitä sitten istuttiin. Mutta kiitos Jumalalle, että kenenkään henki ei ole jäänyt käsiin. Ja ei ole oma henki jäänyt kenenkään käsiin, että se on ollut armoa. Mutta ne on ollut semmoisia tilanteita monesti, mitä mä niin kuin jäin miettimään sitten, että ne oli vakavia hetkiä oikeasti. Ja sitten semmoiset hetket, että kun on vetänyt jotain aineita, niin ei ole jäänyt matkoille tai ei ole mitään hirmu yliannostuksia saanut tai pökähtynyt tuonne jonnekin sairaalapetiin. Että mutta semmoinen hetki, että mä oikeasti mietin, niin oli vasta silloin, kun mä olin Myyrmään asemalla. Mä nyt en muista, kauan mä yhden mun kaverin kanssa siinä etin jotakin pokaa. Jostakin me saatiin sen rahaa. En muista, ryöstettiinko me joku vai nostettiinko vaan lompakko vai puhutettiinko se raha joltakin. Mutta me saatiin sen viinaraha. Ja kun mä olin käynyt ostaa sen viinapullon ja olin korkkaamassa sitä, mä en kerennyt laittaa sitä viinaa suuhun, kun siinä hetkessä tapahtui jotakin radikaalia mun elämässä. Se oli niin kuin semmoinen käännekohta ja se oli se kohta, missä mä niin kuin älysin, että nyt tapahtui jotakin. Mutta mä ymmärsin sen, että mulla vaan, niin kuin, jos voi tämmöistä kielikuvaa käyttää, ihan kuin silmien päältä olisi tippunut niin kuin semmoinen verho pois ja mun ajatuksista. Mä näin selvästi ja kirkkaasti asiat. Mihin se johtaa, mitä mun elämä oli ollut. Ja mä sanoin siinä hetkessä mun kaverille heti, että mulla on juotu monta vuotta turhaa. Ja heitin viinapullon seinään. Ja mä ymmärsin heti se, että mä en ymmärtänyt mitään pyhästä hengestä tai Jeesuksesta sille. Mä vaan tajusin sen, että nyt on joku korkeampi voima tässä, että tämä ei ole enää normaali. Koska mulla ei ole ikinä ollut käynyt noin. Mitä siinä hetkessä tapahtui? Jutteliko joku sun kanssa? Tapasitko sä jonkun henkilön? Mikä siinä oli? Tämä siinä onkin ihmeellistä. Mä en tavannut ketään.
ainut, ketä siinä oli mun kaveri ja se viinapullo mun kädessä, Suomi viina joku. Ja tota, se vaan, siis mä uskon näin, että mun mummo rukoili 20 vuotta mun puolesta, ja mun äiti on rukoillut aina mun puolesta, ja mun äitillä oli tullut niinku Jeesukselta sana, että sun poika joutuu jossain vaiheessa pitkälle tuomiolle, se tulee muuttuneena miehenä takaisin. Mutta ei näitä ollut mulle kerrottu silloin. Ja mulle tapahtui 08 vuonna niin Sörkän vankilassa. Mä näin semmoisen niin unen, tai en tiedä mikä se oli se tilanne, että mun henki niin irtaantui ruumista ja mä olin niin joutumassa helvettiin. Se oli ihmeellinen tilanne, että sitä mä oon niin miettinyt aina. Ja mä näin niin siinä jonkun, en tiedä oliko se demoni vai mikä se oli, sen mä näin. Ja se sanoi, kuttu mun etunimellä, sanoi Leiffi, sä tiedät, mihin sä joudut, kun sä et ollut uskossa, sä tiedät usko asiat. Mä joudun vaan myöntää siinä sen demonin eessä, että niin tiedän, että näin vaan loppui mun elämä. Mulla ei enää mitään tehtävää, että en ottanut Jeesusta vastaan, se oli tässä. Ja sitten mä näin, että sinne tuli sinne, niinku, se oli niinku semmoinen tumma koppi, en tiedä mikä oli, mutta kuitenkin se oli semmoinen tumma koppi, missä oli pieni valo. Ja sitten vasta ensin sinne tuli semmoinen valtavan kirkas valo, se oli ihan valkoinen valo. Ja sen valkoisen valon takana oli Jeesus. Ja se demoni vai mikä lie lähti pois siitä. Ja silloin mä näin ekaa kertaa, mä näin Jeesuksen kasvot. Ja se oli ainakin niin se, niin kuin mitä mä näin siinä, niin sen näköinen, mitä on niin kuin piirretty jotain kuvia tai mitä nuo taulutkin on. Niin. Ja sitten kun mä jouduin viimeiselle tuomiolle ja se oli 2 vuotta 3 kuukautta ja sen tuomion aikana Jumala puhui mulle ja ilmestyi mulle niin kuin sillä tavalla, että mitä mä rukoilin, pyysin apua mun ongelmiin, niin niihin tuli. Ja kaikkia lähti oikeastaan siitä Riihimäen vankilasta. Riihimäen vankilassa mä rupesin rukoilemaan, kyselemään asioita Jumalalta ja siellä Jumala kohtasi mua. Mä en osaa selittää sitä, mutta se täytti mut, jos näin voi sanoa, Pyhän Hengen kautta rakkaudella ja se murti mua. Mä aloin itkeä siellä sellissä, ihmetteli mitä tapahtuu, katteli vaan pilviä ja vaikka en nähnyt ketään, niin jotakin tapahtui ja kirjoitteli ison pinon kortteja ihmisille anteeksipyyntöviestejä ja ihmisetkin ymmärtivät, että jotakin on täytynyt tapahtua. Ja tota, silloin mä rupesin semmoista, olisiko se Avainmedia, mä en ole ihan varma, muista kunnosta nimeä, mutta joku tommonen raamattu juttu, mitä tota, sai kirjoittaa sieltä. Sitten ne lähetti jotain kysymyksiä, siitä luettiin ja jotakin. Mä niitä ja pikkuhiljaa siellä tein. Ja sitten mä vaan niin kuin luvin oikeastaan raamattua. Mä niin kuin tutustuin vasta raamattua. Mä en ymmärtänyt hölkäsen pölyä siitä. Ainut ne perusasiat, että mitä ei saa tehdä ja mitä saa tehdä. Tämmöisiä asioita niin kuin ymmärtin. Ja siinä niin kuin mä tutkin enemmän myös sitä Jeesusta, kun mä luin niitä evankelioita, millainen Jeesus oli. Ja se niin kuin puhutteli paljon mun se Kristuksen rakkaus. Joo. Se oli niin kuin semmoinen, että se sai mut tekemään asioita, mitä mä en olisi ikinä uskonut, että mä voin tehdä. Ja jotenkin se, että se rakkaus oli niin aitoa. Se ei ollut jotain, että mä luvin jotain kirjaa ja niin kuin katsotaan tai elokuvat hetkellisesti koskettaa, vaan se oli mun sisällä. Mä en osaa selittää näitä, mutta se oli mun sisällä ja se vaikutti musta. Semmoisia asioita, mitä ei voi niin kuin selittää. Jopa sekin, että siellä linnassa oli semmoinen henkilö, joka oli tehnyt vakavia asioita. Niin kuin. Ja mä en pysty, niin kuin kaikki ihmiset inhoa sitä ihmistä. Ja tota, kukaan ei, niin kuin, jos pelattiin vaikka sulkapalloa tai jotain, se tuli jonkun puolelle se ihminen niin kuin pelaamaan, niin kaikki lähti pois siltä puolelta. No minä muun muassa myös sitten. Sitten mä menin pastorikaan juttelemaan Riihimäessä, mutta mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä? Niin pastori katsoi mun silmiä, se oli aivan kuin Kristus olisi katsonut ja sanonut näin, että ei tarvi hyväksyä tekoa, mutta Jeesus rakastaa tätä henkilöä. Hän kuoli sen tähden. Ja silloin niin kuin mä ymmärsin kyllä, että tätä niin kuin Jumala puhui mulle ja rupesi mun kautta osoittaa rakkautta tälle henkilölle. Ja sitten mä rupesin niin kuin julistamaan evankeliumia normaalisti. Ihminen kun kysyi, että miksi sä oot hänelle näin hyvän, mä tunnen Jeesuksen. Että Jeesus on mulle näin hyvä. Että yksinkertaista. Ei sinne mitään selityksiä tai suuria puheita tarvita. Mutta siitä kaikki lähti. Ja sitten kun mä vapauduin sieltä vankilasta vielä, niin pakko nopea sanoa tää tähän, että mä olin rukoillut siellä sellissä polviliteen. Mä itkin ja sanoin Jumalalle, että jos sä oikeasti pystyt muuttaa mun elämään tekemään näitä asioita, että sä oot siellä, että lähdetään siitä, että mä annan oikeasti mun elämän sulle. Joo. Että ei mitään, että no jos sä teet tän ja tän mulle, niin sit mä teen, mutta tässä on mun elämä. Ei mitään vastaväitteitä, että käytä niin kuin haluat. Mä annan sen sun käyttöön, mun hengen, sydämen ja kaiken mitä on. Ja kun mä menin Sioniin kokouksiin, siellä oli Tiia Nuutinen puhumassa. Ja ne ylisti muistaakseni aluksi siinä.
yksi-kaksi nainen alkaa puhumaan siellä. Se sanoo, että valtava profetaalinen henki laskeutui. Ja se alkaa puhua se nainen, että täällä on eräs henkilö, joka on vapautunut juuri vankilasta. No mä olin vielä niin epäuskoinen, mä kääntyin ympäri siinä. Ja kuka se olisi? Se voi olla kuka vaan näistä. Sitten mä veljen kanssa istuin joo. vielä siinä yhden Tino-nimisen miehen kanssa. Ja sitten ymmärsin, että se oli mulle, kun se alkaa puhumaan mun henkilökohtaisia asioita. Sieltä mä tein, toi nainen ei tunne mua. Mä otan rakastaa aivan, että eihän toi voi tietää, mitä mä oon rukoillut sellissä. Sanoit, sinä alkaat rukoillut näitä asioita sellissä. Ja se kun rupesi puhumaan niitä asioita, mitä mä olin puhunut siellä sellissä, että mä rupesin lyhistyä siihen penkkiin ja mä aloin sydän alkoi hakkaa huulet. Mä ajattelin, rakastaa aivan. Niin, että Jeesus on niinku aito, se on oikeasti todellinen. Että ei kukaan voi, ei se voi keksiä tällaista. Ja mitä mä olin kokenut siellä sellissä ja tälleen näin. Ja siitä sitten mä annoin elämän Jeesukselle ja mä kyselin Jumalat, mitä tehdään. Mm-hmm. Ja sieltä tuli vaan vastaus, että mennään Raamattukouluun ja sen takia nyt on siellä. Joo. Mm-hmm. Ja Leif, kun mä kuuntelen sua, niin mä kuulen, että tässä on kaksi ekstriimiä asiaa sun elämässä. Joo. Eikä ole se vanha elämä. Mikä on se kipu, mikä sai sut tekemään nämä asiat, mutta mä ajattelin tässä uudessa elämässä, niin selvästi mä kuulen sun puheesta, että se on Jumalan rakkaus. Kyllä. Se on sun ekstriim asia, mikä todellakin on sut muuttumaan. Niin mitä sä haluaisit sanoa samanlaisille ihmisille, jotka katsoo tätä ohjelmaa? Sen takia me täällä keskustellaan. Kyllä. On ihmisillä on näitä samoja kipupisteitä, joilla niin kuin elämä on vienyt äärimmäisyyksiä ja haluaa olla niin kuin kova jätkä tuolla maailmassa pärjätä. Jollakin lailla kipupisteet ottanut hallintavallan. Mitä sä sanoisit tämmöiselle nuorille, jotka menee tällä hetkellä lujaa samalla lailla kuin sä menit ennemmin? No mulla nousi ensimmäisen mieleen tämmönen sana, että mitä ihminen ei voi, niin Jumalalle kaikki on mahdollista. Niin kuin mun elämässä justiin, niin kuin mä oon nähnyt sen, että uskossakin kun mä oon ollut, mulla on tullut lukuisia tilanteita, kipeyksiä, vaurioita ja vammoja, että jos mä voisin sanoa näin, että asioita, millä mä en voi mitään yksinkertaisesti. Vaikka näet, toi tilanne pitäisi muuttaa, mä en voi muuttaa. Mä en voinut muuta kuin mennä polville ja sanoa, että Jeesus auta. Niin tää on, mitä mä voin jättää. Ja sitten mun nousee vielä tämmönen, että jos tätä katsoo joku semmonen ihminen, joka kamppailee niin kuin huumeiden kanssa esimerkiksi, tai minkä tahansa asian kanssa, ja yrittää olla uskossa, ja tuntee, että ei hän voi olla uskossa sen takia, että hän vetää nytkin kamaa, että miten tämä on. Mutta pitää muistaa myös, että me noustaan syvistä vesistä, me ei aina muututa heti, eikä Jeesus rupea repimään meitä, nyt pitää olla joku tollanen. Vaan pitää muistaa se, että antaa itselle aikaa muuttua. Ja Jumalan rakkaus tekee meissä sen työn, me ei voida tehdä sitä työtä. Että mäkin niin kuin vaan, mä en voinut muuta kuin mennä polvilta ja itkeä, sanoa, auta. Tässä on monen vuoden tulos ja vielä tehdä työtä. Mm-hmm. Mutta se, että Jumala on mun kanssa joka päivä ja se, että Jumala on luvannut pitää musta huolta. Ja se on luvannut vastata mun rukouksiin, kun mä oikeasti anon niin kuin vilpittömästi työtä. Mä sanon, tässä mä oon, Herra. Mm-hmm. Mä voin muuttaa itten, vapautun vaikka tupakasta, aineesta, viinasta. Mm-hmm. Mutta näiden kanssa mä tuun. Eikä se, että ensin mä vapaudun näistä ja sit tuun Jeesuksen luo. Mm-hmm. Ei. Jeesus tuli syntistä ihmistä varten, semmoista ihmistä varten, just joka makaa tuolla maassa, joka ei pysty tekemään mitään. Auttamaan. Siihen me tarvitaan apua. Tiedätkö, Leif, oli mahtava kuunnella sua. Se muutoskertomus, joka sun elämässä on valtava. Ja voi ajatella niin, että Jumala on tosi suuri. Mm-hmm. Kiitos, kun olit tänään vieraana tässä Extreme Studiossa. Oli aika extreme juttu. Kiitos Jeesukselle.